No niin, Juha Salo, 2016 kausi käynnistyy täältä Rovaniemeltä tässä ihan kohta puoliin. Mitkä on mietteet kaudella? No ei mitään, kiitos ihan. Hyvähän tässä on kausi taas aloittaa tää lumisesta maisemista. Mietteethän on ihan hyvät, että reitti tai treenit on mennyt hyvin ja reitti näyttää hyvältä, että ei mitään, lähdetään ajamaan vaan. Eli auto on osoittautunut testeissä toimivaksi. No joo, kyllä se ihan se, mitä tuo etelässä ajettiin, ihan hyvin pelaa, että nythän täällä siinä nähdään lumella ja jäällä, miten se menee kunnolla, mutta kyllä mä uskon, että menee. Oh,